No härmärä ja kiisseli miehen ja meillä on täällä Musa Conneris tänään. Kiisseli Miru Siltanen näitä Fuusiokylän jatspellejä tuolta Oulusta. Oot sä joku opistotaso Laina Raakka vai mikä kun sä lähit? No mä olen valmistunut. Oot sä mistään päin kotosi vai himas tällainen street-tason fucking mä siiperät sulla toissa? Ja mä olen asunut täällä No voit sä tuolta verhostakaan heittää meille joku idoli tai esifoto tai vastaava Jesse, jota sä voisit sydämään? No tietenkin minä arvostan keppirankoja ja varsinaisia vasennimia. Katolainen. Voit sä vetää meille jotain irtomatskuu tähän loppuun, että me saadaan toi sun persoonaa jonkinlaista bysantilaista dädää. Tää on sellainen biisi, tän nimi on Back to the Kiisseli. Oot sä mistään päin kotosi vai himas täällä?